Ei löytynyt öljyä. Ei löytynyt öljyä, näillä mennä. Voitko paistua aina, voitko paistua. Kyllä. Grilli. Lähtee läskit läpisemään. Sori. No vittu yhtä nyt suoriin. No eikö tää on vittu kaksi pihviä tässä päällekkäin. Se oli hyvä jo. Että pancakeseja perään. Jaha, sit lähdetään kirpparireissulle. Soramontulle revittelemään Yamahalla. Ota tämmöset. Sumppilan huoramyynti. Superhalva. Marita. Olisiko toinen aikaisempi niin tyyppi? Täällä on näköjään muutto loppuun myynti. Kaikki on -40. Siinä olisi taas sitä kakkosen realisointia. Se on tämmöstä täällä, että kakkoseen realisoidaan aina. Tämmöset hienot löyty tuota kirppikseltä. Upeet. Ne on hienot. Tulee mieleen vähän semmonen heikko peikko animaatio, kun aikoina oli, niin se oli vähän tätä osastoa. Näitäkin on kyllä vähän niinku joku näköjään tirvassu, kun on sen verran silmät kiinni. Täällä on tämmönen myllynkulma 1700- ja 1800-luvun vaihteessa laadittuun kuninkaan kartaskaunon merkintynä myllyn paikka Humppilan kylän koillispuolelle. Myllynkulman mylly ja ton näköinen. Täällä on kaikki pelit ja pensselit jätetty. Mennään tuosta oviaukosta. Toivottavasti tullut montaakaan hämähäkin seittiin mukaan. Tästä on mennyt. Nyt siellä on tommonen pato. Se on itse asiassa ihan hyvä kalastuspaikka. Tai en nyt tiedä kuinka hyvä ja hyvä, mutta kyllä tässä ainakin joskus on tullut tuota alajuoksulta tuo tommonen paikka tuolla tullut pisua. Ei pöllömpi paikka tämä. Drive-by syödestä. Näppärä laji. Hurrikaani, nyt ollaan Forssassa. Tuo on aika iso kauppa. Löytyisi et tuommoista kalastuskamaa. Kirpputori. Kirppiskellari. Ylläri pylläri. Bekanti. Voitu palapel. Puuttuu vähän se puolet paloista. Ihan sama. Mennään tommoseen kirppikseen. Onnela. Se on hirveen erikoinen. Katsastamassa ravintola Köökki. Jos sieltä saas jotain särvintä. Nyt oli pannakottaa ja vohvelia ja
Ai. Täällä on hevoinen, joka ei tiedä, onko se zebra vai hevoinen. Jaha, jatketaan. Se on pitkä päivä. Laitetaan rompet sisälle. Täällä on näköjään joku käynyt jättämässä jonkin sortin lahjoja. Lukee, että kihla parille. Täytyy katsoa. Tämä sopii meille. Joo. Mitäs siellä toisessa? Tämä on joulu nyt. Nyt on joulu. Jumatsukka. Nättee. Laitetaan tosta aamumyrkky valumaan. Eiköhän sitä noilla pärjää. Otetaan tuosta mehuakin vielä. Sitäs tuonne mehuja. Tummaa leipää ja ravena jää tietenkin. Pikkelsiä ja... No niin, tuuppa aamupalalle. Lasten poskia, se on aina hyvä. Tiskit on tiskattu, ei muuta kuin huuhtelee.